Hyvää viikonloppua sulle ja teille kaikille ja tervetuloa uuden haastevideon pari. Tänään sitten on vuorossa Älä naura -haaste, se kaikkein originaalin idea ikinä, eikö vain? Ja tällä kertaa vuorossa on tämmöinen vaikea kautta mahdoton edition. Onko se oikeasti vaikea, niin en mä tiedä, mutta hei, nauru pidän tää ikä, joten muistakaa nauraa paljon, joka niitä videon tykkäisi, että sitä myöskin niin lisää elinikää 5 vuotta. Nyt on melkoinen tarjous ja tilaa ihmeessä kanava tostaalta, jos oot vielä uustalla plus. Jos pelivideot kiinnostaa, tsekkaa mun pelikanava Snipux Plays, linkki on totta kai videon kuvauksessa, mutta nyt kuitenkin kuulokin vain toiseen korvaan kuten aina ja päivän haaste pyörimään tästä näin. Mun on ihan pakko kysyä, onks toi vaan puhtaasti feikattu klippi, koska mä en mikä kalastaja pro, en oo asiantuntija asiassa, mutta siitä huolimatta, miten näin voi edes käydä? Siis tää kyllä näyttää vähän feikiltä, että se kaatuu ton ylläitä niinku vähän niinku väkisin. Mut okei. Ihan kuin mun iskä, ihan yhtä amatööri. Get all of you looking. Come on, all of you. All of you looking. Come on. Let's get a group photo. Come on. Come on, group photo. Come on, group photo. That's a good one. No niin, nehän jähmetty oikein kätevästi. Siis toi ääni. Voin kuvitella jo tosta äänestä, että toi ei tehnyt mitenkään mukavaa. Kuuluu vaan kolaus ja sitten loppuu klippi siihen kuin seinään, koska se loppu olisi ollut pelkkää parkua varmastikin. Voi tyttö parka! Siis munkin takaraivo sattuu jo pelkästään tosta äänestä melkeinpä. Tässä ei olekaan mitään ääniä sitten. Tää koittaa peläyttää tää video vaan meikäläisen. Tää onkin uusi älä pelästy -haaste sittenkin. Nostan kyllä hattua niinku, et oikeesti kehtaa ja kehtaa ja viitsii. I don't know what ocean. Tää ei voi päättyä hyvin. China. Kohti yli laidan. Kohta ei oo kaidetta ja se kaatuu tonne veteen. No ei ihan. Rocks are slippery. Varo liukkaita kiv... Mä melkein ehdin varoittamaan jo. Toi tuski tekee kovinkaan mukavaa, koska toi alusta ei näytä kovinkaan pehmeältä, mut hei. Ihan omaa tyhmyyttä tossa vaiheessa jo. Yks kerrallaan, Don't go, you'll feel it. Ei tällaista tilannetta, ei. Tää ei vaan voi. Jos äsken ei päättynyt hyvin, niin tää on jo katastrofi. Ainakin tässä on ainekset sille. Tommonen mummo lähtee vähän ajelemaan. Onneksi tässä kuitenkin nurmikko ainakin vielä alla, että niinku semipehmeä pudotus. Ja no, mikä pudotus? Eihän tässä ole mitään niinku muutenkaan. Anyway, katsotaan vaan miten tässä käy. Sehän lähti heti vähän käsistä. Nyt on vähän liian vanha ehkä tommoselle trampoliinille. Puhumattakaan tästä. Äijä hei, osta kunnon pyörä itelles. Sä oot jo tarpeeksi vaan. Sä voit mennä sinne kauppaan, ostat sen jopon sieltä, ajelet sillä. Koska ollaan rehellisiä, toi pyörä tossa. Se ei ole tehty ehkä sua varten kuitenkaan. Että noissakin joku painon limitti varmasti, se on apupyörätkin mukana, come on. Yrittäisit edes. Olihan toikin omanlainen tempunsa, jos ei muuta. Nyt
on taas melkoinen mestari. Tuossa on aika, korkeus on ehkä joku puoli metriä, metri. Ei varmaan metriä, eikä just ehkä metri voi olla. Jos sitäkään. Että ei pääse siitäkään yli hypätä. No ei meillä kaikilla riitä pomppua, ei kai siinä sitten. Eiks taas se sama mesta taas kerran, mistä oli äskenkin klippiä? Mä en nyt tiedä, mitä näin syrjittää tossa. Älä leiki Tartsania! Okei, okay, vielä menee hyvin. Tää on sellaisia, kun ei pitäisi edes nauraa. Enkä mä nauranukka toisaalta tässä klipissä, mut siis enemmänkin tekee pahaa ton puolesta. Kaveri on treenannut varmaan hyvässä kunnossa. En mä pystyis varmaan tohonkaan niinku yhteenkä tollaseen. Mut sit tää ei se nyt ihan mennyt kuitenkaan putkeen, mutta tässä on kuitenkin yritystä. Toisiko se yhden tyyppi, joka niinku päässyt sitä yhdestä aidasta yli edes. Tää yritti kaikkensa ja niin tehdessä sattuu kaikenlaista. Tätä mä haluaisin koittaa joskus itekin. Näitä oli niissä joissain, mikä se yksi TV-ohjelma oli? Oliko se joku Wipeout vai mikä se? Ei välttämättä ollut ei se sellainen ollut. Oli kuitenkin tämmönen jättimäinen, tuli Suomessakin sitä ohjelmaa. En muista, oliko siis ihan suomenkielinen, vai se jostain niinku Britanniasta tai Amerikasta se ohjelma tullut. Mutta joku sellainen konsepti oli. Jos joku muistaa, pistäkää kommentteihin. Olisikohan tullut Neloselta joskus? Ette tuleeko enää, mutta siis siitä on monta vuotta aikaa, kun tuli tollaista. Siinä oli paljon semmoisia esteratoja ja myöskin tali yksi, mutta vaan isommassa koossa. Piti tollasien yli hyppää. Kuka niinku selvityi pisimpään, oli sitten tavallaan voittaja. Eihän tää ollut edes paha. Mitä nyt lippis tippui sieltä päästä? Mut tää ei mene hyvin. No ainakin mutta muilla on hauskaa ja tuolla papalla itelläkin näköjään. Ihan oikein noille. Ihan oikein mun mielestä. Ai minkä takia? No come on. Tässä joku pikku tyttö kyyditsee noita muita. Onks tää nyt sit reilua, että niinku lapsityövoimaa täällä näin. Tyttö sitten päätti ehkä vähän vahingossakin, että hei, nyt riittää. Mä en oo mikään taksi, vaan kaikki ylimääräiset matkustajat yli laidan. Ihan näin sen pitääkin mennä. Mahtavaa, mahtavaa. Siis mitä toi koitti? Minne tää kuvitteli pääsemässä tuolla lianilla oikein? Mulla jäi vähän niinku se tässä kysymysmerkiksi, että mikä tässä oli se niinku plääninä? Yhtäkkiä vaan randomisti lähtee kiipeileen tollasta. Ei sit ihan kovin hyvin päättynyt. Noi äänet välillä. Noi äänet ei tunnu kivalta. Oi voi, oi voi. Yeah. Oh, door was shut. Sorry, man. Okei. You ready? Vedäpä itse kuvaaja perässä. Toivottavasti aika hyvin. Okei, toi loppu vähän feilas, mut siltikin. Kuvaaja siellä kameran takana. Vedäpä perässä. Niin sitä minäkin et ehkä osaa. Enkä minäkään osaa. Joten en myöskään naura tolle. Mitä tossa tapahtui? Menikö joku lintutyyli? Ja sit toi mies jotenkin pelästyi sitä. Katsotaan uusiksi. Sieltä tulee joku. Joo, joku lintu. Mut sit. Mä en tiedä niinku, mitkä refleksit näillä tyypeillä on tässä klipissä. Siis nämä naiset, oletettavasti naiset, en nyt halua olettaa liikaa sukupuolta, mutta veikkaista on kuitenkin naisia nämä kaksi tässä näin. Näyttää ainakin naisilta. Niin tässä, kun tämä mies alkaa kaatumaan, niin tämä tyyppi, tämä pysyy vielä tässä pystyssä. Mutta sitten mä en tiedä, mitä tapahtuu. Onko sen tasapaino jotenkin niin kuin, tosi heikko vai mitä? Mutta katsokaa. Jotenkin onnistuu vielä pyllähtämässä. Toi vaatii jo taitoa, että tossa vielä kaatuu.
En mä kyllä tiedä, mikä tämän miehenkä story tässä on. Se oli nyt kuitenkin yksi lintu, joka nyt tuli. Ei se tässä niin pelottavaa olla välttämättä, mutta... No, kaikki pelkää jotain varmasti. Ja ton miehen pahin pelko oli linnut sitten kenties. Mitä me puhuttiin tasapainosta? Kaikilla se ei oo kovinkaan hyvä. Niinpä, niinpä. Ja kuten näette tästä hienosta endscreenista jo, niin tähän päättyi tämän päivän haaste sitten. Älä naura haaste, vaikea kautta, Marton Edition. Nauroinko tämän videon aikana, niin joo, pakko mieltä. Onhan tässä pari ihan hauskaa juttua ja sitten oli kans outoja juttuja. Jengillä on huono tasapaino, sen vaan sanoo, että opetelkaa vähän niinku tasapainottelemaan enemmän. Että ette tule turhia kaatumisia liikaa, koska hei, voi käydä huonosti kun kaatuu. Ei kai. Snipuksiin fiksuja vinkkejä osa 228 tällä kertaa. Pistä ihmeessä kommentteihin, nauratko videon aikana vai et. Ja jokainen tämän videon tykkäessä tosissaankin 5 vuotta lisää elinikää, mikä huikea tarjous plus nyt myöskin. Ekalle 1000 tykkäjälle tulee palkintona postis linssi sua, joten tykkää ajoissa, jos tykkäät, ja tilaa ihmeessä kanava tostaalta, jos oot vielä uusi täällä. Jos kuitenkin ensi video siihen asti, se olisi linssi sua, tonne matolle, kuulokkeet pois korvista, ja niin, se olisi moro.